Tähän torninkin on vedetty sähkö. Tossa näyttää olevan... Voi näkyy röpsi. Röpsi menee tossa. Röpsi näkyy vielä. Jaa. Takana oli tämmönen kyltti, että tervattu, varo, liukas. Täällä kyllä, jes. Mä oon täällä takana. Kuta, 24 vuonna valmistunut. No. Tuo pois sieltä tervasesta maasta. Tänne. Korkeus on. 268,55 metriä. Joo. Koordinaatit ja... Yleislehti jääkö UTM-lehti joku? Ei, sen pelastuspalveluruu. Siellä on vieraskirja. Haluaa signeeraskos joku meidän käynni? Joo, joku sähkökaappi tässä. Niin me päästään sinne saarijoukkoon. Joo. Tämmönen uuraiskelu saa. Katsotaan Seppo. Tässä on tuolla se sähkö.